Hei! Näytän, miten voit kuunnella tekstiä Word Onlineissa. Avaa asiakirja, jonka haluat kuunnella, tai avaa uusi tyhjä asiakirja. Voit kopioida tekstiä tyhjään asiakirjaan. Kun asiakirja on avattu, mene Wordin yläreunassa olevaan työkaluriviin. Valitse Näytä ja syventävä lukuohjelma. Valitse toista painiketta ja puhesynteesi alkaa lukemaan tekstiä. Haluatko ihailla upeita maisemia lyhyellä luontopolulla? Valitse ääniasetukset. Säädä nopeutta. Kokeilemalla löydät sinulle mieluisan kuuntelunopeuden. Evästellä lasten kanssa. Huolletulla tulentekopaikalla. Vai kaipaatko vaativan reitin tuomaa fyysistä väsymystä ja yötä tähtitaivaan alla lähes täydellisen? Tarkista, että Word on tunnistanut tekstin kielen. Kieliasetukset näkyvät alavasemmalla. Jos kielen tunnistus ei tapahdu automaattisesti, vaihda kieltä käsin.